Minun tehtävänä tänään on johdatella teitä tuonne käytäntöön ja pyrin vastaamaan nytten muutamaan kysymykseen tässä näin, että pyrin niin saamaan teille vastauksen siihen kysymykseen, että miksi pelillisyyttä kannattaa tuoda sinne opetukseen, miten se käytännössä voidaan järjestää ja mitä pitää itse osata ja huomioida siinä kohtaa, kun tätä pelillisyyttä ja minun esityksessä etenkin pelin tekoa tuodaan sinne arkeen. Minä olen Jukka Lehtoranta ja taustaltani luokanopettaja ja tietotekniikan aineenopettaja ja kuutisen vuotta toimin luokanopettajana ja nyt viimeiset 4 vuotta ollut sitten opettajien täydennyskouluttajana ja paljon tehnyt pelillisyyteen liittyviä koulutuksia ja vetänyt eri-ikäisille oppilaille ja erilaisille ryhmille niin pelintekokoulutuksia ja kaikkea mahdollista tähän aihepiiriin liittyen. En kuitenkaan tunnustaudu olevani ihan erityisen suuri pelifani tai pelintekofani. Ajattelen, että olen tullut tähän teeman ympärille työskentelemään järkisyistä. Siitä, kun olin luokanopettajana ja mietin, mikä on tapa, mikä on se maailma, minkä avulla saadaan esimerkiksi laaja-alaisia taitoja tuotua laajasti oppilaille ja integroitua mielekkäällä tavalla osaksi opetusta. Silloin, kun asiaa mietin, niin ratkaisuna totesin sen, että okei, tämä pelinteko, pelillisyys on hyvin motivoiva, jokaiselle jotakin tarjoava sisältöpaketti. Ja hyvin merkityksellistä minulle on tämä merkityksellisen oppimiskokemuksen tarjoaminen. Niiden hetkien, jotka jäävät mieleen, niiden hetkien, jolloin oppia imeytyy tällaiseen flow-tilaan, unohtaa ajan ja paikan ja varmasti oppii sen asian, mitä me käsitellään. Ja joskus ollaan sellaisen keinon ääressä, että pelillisyys on ainoa sopiva keino. Meillä ei ole mitään muuta menetelmää meidän työkalupakissa, millä me jokin asia saataisiin havainnollistettua, näytettyä jokin tietty näkökulma, kuin se, että me tuodaan se pelillisyyden kautta esiin. Ja usein myös pelillisyydellä pystytään minäpystyvyyttä ja erilaisia taitoja kasvattamaan. Puhun tänään pelinteon lisäksi myös pelillistämisestä jonkin verran. Ja Riikka tuossa jo hieman sitä mainitsikin. Eli pelillistäminen on yksi menetelmä, missä me lainataan jotakin sieltä pelien koukuttavia, motivoivia elementtejä, tuodaan ne osaksi peleille ei-tyypillistä ympäristöä, jotta me saadaan asiasta tehty innostavampi, viihdyttävämpi, motivoivampi. Jokainen opettaja varmasti tunnistaa sen tilanteen, että on jokin opetettava asia, mutta se ei motivoi, se ei ole innostavaa eikä viihdyttävää, ja mietitään, että mikä se keino on, miten se saadaan muokattua sellaiseksi. Ja pelillistäminen voi olla joissakin tapauksissa se vastaus. Pelillistäminen sopii parhaiten semmoisiin pitkäjänteisyyttä vaativiin asioihin. Siellä on olemassa lyhyitä menetelmiä, kuten vaikka tuossa kuvassa oman pelihahmon tekeminen tai tuollainen aikapaine ajastimen avulla luotuna, joita voi käyttää lyhyesti, mutta parhaiten se sopii pitkäjänteisyyttä vaativien asioihin, kun halutaan tehdä muutosta vaikka oppilaiden käytökseen tai oppilaiden itsestä huolehtimiseen. Tällaisiin asioihin, mihin puuttuminen vaatii ajallisesti pitkäaikaista interventiota, jolloin tulee oleelliseksi miettiä se, että miten siitä tehdään motivoivampaa, että ne oppilaat jaksavat siihen puuttua. Pelien tekeminen opetuksessa, ja nyt kun puhun peleistä, niin puhun äärimmäisen laajasti peleistä. Esimerkkini ovat aika paljon digitaalisia pelejä, koska sitä olen eniten tehnyt, mutta kaikki mitä kerron, niin oikeastaan sopii myös lautapeleihin, liikuntapeleihin, hybridipeleihin, missä yhdistää digitaalisia fyysisiä elementtejä, pakohuoneisiin, tekstiseikkailupeleihin, monenlaisiin juttuihin. En ole löytänyt opettajana toimiessani ja kouluttajan toimiessani mitään muuta aihepiiriä kuin pelit, joka pystyy niin laajasti tarjoamaan jokaiselle jotakin sopivaa tekemistä sinne oman kiinnostuksen kohteisiin liittyen.
Yksi on hyvä suunnittelemaan, toinen loistava piirtäjä, kolmas erinomainen äänten kanssa, neljäs tykkää koodata, viides tykkää ihmisille antaa tehtäviä ja hallita laajoja kokonaisuuksia, kuudes haluaa tehdä mainoksia ja niin edespäin. Eli kaikille löytyy jotakin sopivaa tekemistä ja kaikilla on jokin kosketuspinta peleihin, pelimaailmaan, pelikulttuuriin, koska kaikki pelaavat tutkimusten mukaan. Ja pelien tekeminen opetuksessa niin on myös sen takia hyvä juttu, koska sitä pystytään tekemään monilla eri välineillä. Ei ole väliä, minkälaiset laitteet oppilaalla on koulussa, onko niitä laitteita ollenkaan. Voidaan tehdä lautapelejä, voidaan tehdä yhdellä koneella se digitaalinen peli ja muut tekee jotain siihen liittyviä oheistoimintoja. Voidaan käyttää pelimaailmaan liittyen 15 minuuttia tai 15 tuntia. Hyvin laaja skaala siitä, että mitä me voidaan tehdä. Jos ajatellaan näitä uudet lukutaidot osaamistavoitteita ja nimenomaan ohjelmointiosaamisen tavoitteita, ja siellä on esimerkiksi luovan tuottamisen tavoitteissa tai kuvauksissa, niin oppilas tunnistaa pelien ohjelmoinnillisia piirteitä ja kokeilee pelien tekemistä. Niin sielläkin on sellaisia kuvauksia, jotka rohkaisevat siihen, että tuodaan ne pelit osaksi sitä opetusta eri tavoin. Peleissä olennaista on kokonaisuuden hahmottaminen. Pelin luominen ja sen luomisprosessin hallitseminen on monimutkaisen muuttujakokoelman hallitsemista, ison kokonaiskuvan piirtämistä omaan mieleen, se on se looginen ajattelu kehittyy. Ja pelit ovat usein yhteisöllisiä ponnistuksia. Osataan ottaa muiden näkökulmat huomioon, osataan kehittää omaa ajatteluaan, osataan sinnikkäästi ja sitkeästi työskennellä sen tavoitteen eteen. Miten käytännössä? Minkälaisilla toimenpiteillä, millaisilla menetelmillä saadaan tuotua pelien tekeminen sinne käytäntöön erilaisille ryhmille, erilaisilla laitekokoonpanoilla, erilaisilla opettajien osaamistasoilla? Esittelen muutaman erilaisen mallin, erilaisen tavan, miten olen tuonut sitä pelien tekemistä sinne erilaisille oppilasryhmille. Olen tehnyt pienten oppilaiden kanssa. Olen eniten opettanut 4-6, eli heistä on eniten kokemusta. Olen vielä vetänyt pelintekokursseja vaikka yläkoulun erikoisluokille tai niin sanotulle jopoluokille. Hyvin monipuolisesti erilaisille ryhmille ja todennut, että hyvin monenlaisen eri ryhmän kanssa saadaan se homma toimimaan. Usein pelinteko kehystetään, kuten äsken tuli hieno termi esiin, niin osaksi jotakin oppiainetta. Osaksi sitä, että meillä on jokin aihealue, jota me halutaan jollakin tavalla rikastuttaa. Tuodaan siihen peli, käytetään valmista peliä, muokataan jotakin valmista peliä siihen aiheeseen sopivaksi. Aika usein kuuluu senkin, että opettaja tekee itse oppimispelin oppilaille. Ja silloin, kun me lähdetään integroimaan pelintekoa tai jotakin pelinteon osa-aluetta osaksi sitä oppiaineita, niin usein se voi olla tietynlainen tilaustyö. Sen pitää liittyä johonkin aiheeseen. Sen pitää opettaa jotakin. Sen pitää opettaa sinulle jotakin luovuudesta. Tai yksi mun lemppari projekteista on se, että sen pitää opettaa pienimmille oppilaille, vaikka kummiluokalle jokin asia. Ja pelin teko tässä kohtaa, niin en tarkoita sitä, että se pitää se peli viedä sieltä ideasta siihen pelattavaksi peliksi asti pelkästään. Se on äärimmäisin muoto siinä pelin teossa ja sen hyödyntämisessä. Vaan kun puhun pelin teosta, niin usein käytän sitä, että kun me tehdään tehtäviä, vaikka analysoidaan jotakin kuvia äidinkielessä tai kuvataiteessa, niin yksi kuva voi olla jostakin kirjan kannesta, toinen olla jostain taideteoksesta, kolmas olla pelistä. Tai kun tehdään vaikka käsikirjoitustyötä tai suunnitellaan jotakin, niin voi olla, että he saa vapaasti valita, että okei, suunnitellaan nyt pieneen mainokseen käsikirjoitus tai peliin käsikirjoitus. Eli tällä tavalla tuodaan sitä pelikulttuuria, pelimaailmaa, pelin tekoa
osaksi niitä tehtäviä, mitä normaalistikin tehdään. Sidotaan sitä siihen jokapäiväiseen tekemiseen. No usein tämmöisiä oppimiskokonaisuuksia, missä yhdistellään erilaisia oppiaineita, vaikka kuvataidetta ja maantiedettä, niin luodaan näiden pelien ja pelinteon avulla. Tosi monessa koulussa olen kuullut, että on valinnaisaine peleistä ja pelinteosta. Olen kuullut esimerkiksi tällaisesta e-sport-valinnaisesta, jossa yhdistettiin pelinteko ja pelejen pelaamisessa kilpaileminen niin, että puolet valinnaisesta tehtiin pelejä ja puolet valinnaisesta järjestettiin ja pelattiin ja toteutettiin turnausta, jossa pelattiin kilpaa niitä tehtyjä pelejä. Tai pelit toimivat myös vapaa-valintaisena projektina. Me voidaan antaa opetukseen aihe, halutaan vaikka luovuutta tuoda sinne, ja silloin he voivat valita, tekevätkö he vaikka keksinnön, ohjelman, pelin, videon, ja sitten he lähtevät siitä rakentamaan tiettyjen annettujen tavoitteiden pohjalta. Ja yksi tapa, mitä itse olen käyttänyt, niin on tällainen hieman tylsästi nimetty pitkäaikainen aineiston keruu. Tarkoitan termillä sitä, että me asetetaan jokin aika, vaikkapa lukuvuoden loppu, että toukokuussa tehdään peli, johon tarvitaan paljon hyviä ongelmanratkaisutehtäviä vaikka. Ja sitten oppilaat niitä koulupäivien aikana, kun he näkevät jostain, kuulevat jostain, niin keräävät, kirjoittavat johonkin tiettyyn paikkaan. Ja sitten kun meille tulee se pelinteon hetki eteen, niin meillä on jo valmista aineistoa, mitä voi käyttää. Tai usein teen niin, että sanon, että okei, tehdään peli. Mistä se tehtäisiin? Kerääläs nyt viikon ajan ideoita tuohon taululle ja sitten valkataan yhdessä siitä, mistä aihepiiristä lähdetään tekemään. Eli taas sidotaan sitä yhtä tulevaa projektia niin osaksi sitä tekemistä. Ja hieman haluan tässä kohtaa sanoa tunneista, mitä olen tähän aiheeseen käyttänyt oppilaiden kanssa. Niin lyhimmillään olen pelin tehnyt oppilaiden kanssa 2-3 tunnissa. Pisimmillään olen käyttänyt 2 tai 3 koulupäivää kokonaan tähän, jolloin puhutaan noin 12-15 oppitunnista. Pelisuunnittelua voidaan hyödyntää sillä tavalla, että otetaan se osaksi sitä opetusta, tai sillä tavalla, että selkeästi pelisuunnittelun kautta, kuten on välttämätöntäkin usein, niin lähdetään rakentamaan sitä varsinaista pelintekoa. Analysoidaan vaikka pelejä, mitä ryhmät ovat pelanneet, mitä hyviä piirteitä niissä on, mitä yhteistä niissä on. Ratkaistaan pelisuunnittelijoiden tärkein kysymys, eli halutaanko pelisuunnata mahdollisimman laajalle kohderyhmälle vai vähän kapeammalle. Mistä saadaan ideaa? Yhdistetäänkö jotakin vanhoja ideoita, tehdään niistä uusi idea? Yritetään keksiä mahdollisimman huono peli, mitä ei missään tapauksessa haluta toteuttaa. Ja siitä lähdetään sitten rakentamaan, että okei, tämä oli huonoin mahdollinen peli, miten siitä saadaan vähän parempi, ja lopulta meillä on loistava idea. Ja usein, jos vedän pelipajaa oppilaille, niin jonkin tämänkaltaisen kuvan avulla lähdetään analysoimaan jotakin valittua peliä, ja sitten annan heille tehtäväksi, että kun teette oman pelin, niin yrittäkää, että vaikka 2 tai 3 näistä valkoisten ympyröiden asioista, niin tulee siihen peliin. Ja näiden kaikkien saaminen peliin on todella vaikeaa, aikaa vievää. Ja monessa hyvässä hittipelissäkään välttämättä ei näitä kaikkia asioita ole. Mutta tällaisten tärkeiden asioiden tuominen siihen, kuten toimivuuden, sosiaalisuuden, että sä saat jonkinlaista omistajuutta, saat itseäsi ilmaistua pelissä, sulla on joku saavutus, tarkoitus, siellä on jotain yllättäviä elementtejä. Niiden avulla pelistä yleensä saa mielenkiintoisen rakennettua. Ja niihin saa rakennettua mielenkiintoisen tarinan, idean, tehdä jonkin innovaation, joka toteutuu siinä pelissä. Jos tehdään digitaalista peliä, niin totta kai vaihtoehtona on se, että tehdään oppilaiden kanssa kokonaan uusi peli. Vaihtoehtona on myös se, että otetaan jokin valmis peli tai muutama esimerkkipeli, mitä lähdetään muokkaamaan jatkokehittämään. Jos minä oppilaiden kanssa lähden tekemään peliä, niin usein teen sen sillä tavalla, että näytän heille muutaman esimerkkipelin
mikä on tehty sillä käytetyllä ohjelmalla, ja tiedän, että ne ovat sen tasoisia, että ne tässä käytetyssä ajassa ovat realistisia. Ja sen jälkeen pelit ovat heidän käytössään, he näkevät sen koodin, ja sanon, että tehkää jotain tämän kaltaista tai jotakin omaa. Jos törmäätte jonkun ongelman, niin vilkaskaapa niistä peleistä, että millä tavalla siellä se ongelma on ratkaistu. Ja sillä tavalla se lähtee rakentumaan se niin valmis peli. Esimerkkinä kerron yhden ryhmän, joka oli minun kahden päivän pelintekopajassa. Ja heillä oli yhtenä esimerkkipelana tämmöinen näppäimistöllä kahden hengen pelattava jalkapallopeli. Ja he mietti se ryhmä, että okei, me tykätään jääkiekosta ja me tykätään ampumisesta. No sitten he rakensivat sen esimerkin pohjalta, niin jääkiekko kaukalopeliin kahden pelaajan, kaksin pelin sinne, ja sinne tippu kiviä sinne kaukaloon ja he aseilla ampui niitä pois. Ja digitaalinen peli on paljon muutakin kuin Scratchilla tai Constructilla tai vastaavalla toteutettu tasohyppelypeli, labyrinttipeli, seikkailupeli. Se voi olla tekstiseikkailupeli, se voi olla chatbot, joka tekee sen pelin. Se voi olla jotakin luovaa tekoälyn kanssa esimerkiksi tehty peli. Useimmiten, kun työskennellään Gluokissa, kun vedetään pelintekoa, niin meidän valitsema toteutustapa on tämä pienryhmätyöskentely. 2-4 hengen ryhmä, joita tuetaan siinä, että he pääsevät alkuun, he pääsevät idean, he miettivät vähän sen, että kuka tekee mitäkin. Heillä on ehkä jotakin apumateriaalia sen minun äsken näyttämän kuvan lisäksi, esimerkiksi ohjeita siihen käytettävään sovellukseen. Ja usein minä rytmitän näitä pienryhmien pelejä sillä tavalla, että meillä on vaikka tietty hetki, mikä me käytetään siihen ideointiin yhdessä suunnitteluun. Sitten ruvetaan tekemään sitä pelintekoa ja sitten meillä on vaikka kesken kaiken, niin pari tämmöistä kutsun niitä play it now hetkeksi, jossa ryhmät käyvät pelaamassa toistensa pelejä siinä kohtaa ja antavat sitten palautetta ja sitten taas jatkuu työskentely. Eli jotain tämmöistä rytmiä siihen, jonka avulla saadaan selkeästi tavoitteita, että okei, 2 tunnin päästä play it now, nyt pitää saada se peli semmoiseen kuntoon, että sen pystyy voittamaan ja häviämään, jolloin se on mielekästä muiden ryhmien sitä kokeilla. Ja myös olen paljon näissä pelintekopajoissa pelintekoa vetäessäni miettinyt sitä, että miten me saadaan jotain järkeviä käytänteitä siihen, että miten me esitellään ne pelit, miten me annetaan palautetta. Usein käytän 2 lempityömenetelmää, niin tämän Play It Now -hetken lisäksi on tämmöinen pelipari, jossa on jokaisella on toisesta ryhmästä jokin tietty pelipari, ja minä aina aika ajoin sanon, että hei, käypäs peliparille kertomassa, missä tällä hetkellä mennään, ja hän antaa sulle palautetta siitä. Tai hei, jos et keksi ideoita, niin kysypä peliparilta. Tai palautekuja, toinen menetelmä, missä muodostetaan 2 vastakkaista riviä, ja saman ryhmän jäsenet ovat tietenkin rivissä samalla puolella, ja siihen sulla aina vastapäätä tulee toisen ryhmän jäsen, jolle pitää lyhyesti esitellä se oma peli-idea, missä mennään tällä hetkellä, ja toinen kysyy vähän tarkentavia kysymyksiä siitä. Loistava menetelmä moneen muuhunkin. Opettaa aktiivisen kuuntelun taitoja, kysymysten kysymystä, ja pakottaa jokaisen ryhmän jäsenen ottamaan sen verran vastuuta siitä hommasta, että pystyy esittelemään sen muille ryhmille. Usein tuollaisten pienryhmien hallinnoiminen on vaikeaa. Itse olen huomannut, että jos tehdään puhtaasti digitaalisia pelejä, niin 4 peliä on minun kognitiivisen kapasiteetin ylärajalla. Eli tarkoittaa sitä, että pystyn 4 peliä muistamaan suurin piirtein, että mikä on siellä tavoite, minkälaisia ratkaisuja siellä on tehty, jolloin mun on helppo hypätä tarvittaessa auttamaan sinne, että mitä seuraavaksi tehdään. Sitten jos niitä pelejä on enemmän, niin sitten se aina on jatkuvasti sitä junnaamista, että mitä te olittekaan tekemässä, miten te olittekaan tämän asian toteuttaneet, jotta minä pystyn heitä auttamaan. Niin sen takia olen tehnyt muunlaisia ratkaisuja, esimerkiksi luokkapeli. Tehdään 1 peli yhdessä, tai useampi luokka tekee 1 pelin yhdessä. Otetaan vaikka 2 tunnin harjoittelu, missä kaikki harjoittelee sitä vaikka koodausta tai jonkin tietyn ohjelman käyttämistä, ja sen jälkeen lähdetään eriyttämään niitä tehtäviä, kuten äsken kuvailin, yksi tekee kuvaa, toinen ääntä, kolmas mainoksia ja niin edespäin. Ja sitä kautta rakentuu sitten se peli.
Ja yllättävän monen asian voi tehdä itse. Olen tehnyt tämän muutaman kerran lautapeleillä, jolloin ollaan 3D-tulostettu pelimerkit, tehty itse laatikoita, sääntöjä tietokoneella ja niin edespäin. Ja tärkeää on miettiä, miten kaikille löytyy mielekästä tekemistä. Ja olen osallistunut myös isoihin ryhmäpeleihin, missä on tehty esimerkiksi 200 oppilaan kanssa 3 eri koulusta yksi digitaalinen peli, jossa on ollut sitten toki jo useampi aikuinen mukana, on saattanut olla jotain ammattilaisia konsultoimassa, ehkä jotakin hankerahoitusta. Mutta siinäkin kannattaa miettiä sitä työn organisointia, miten me saadaan selville, mitä sinne peliin tarvitaan, miten ne eri ryhmät pystyvät sitä sinne peliin tuottamaan ja niin edespäin. No viimeisenä haluan tässä nostaa esille sen, että mitä taitoja opettajalta vaaditaan. Ja minun mielestä se, että pystytään tuomaan pelit osaksi sitä opetusta eri tavoin, niin vaatii oikeastaan vaan sellaista avarakatseisuutta sitä ilmiötä kohtaan. Ja sitten kun lähdetään tekemään sitä peliprojekteja ja muuta, niin aika paljon on kyse siitä projektin hallinnasta, innostamisesta, ymmärrystä siitä vähän, miten pelit toimii. Ja sen ymmärryksen on voinut saada pelkästään lautapeleistä, ymmärtää vähän peruspelimekaniikkaa. Jonkin verran täytyy olla ymmärrystä perustyövälineistä, osaa vaikka neuvoa jollakin ohjelmalla, miten piirretään kuva ja tallennetaan se tiedostona. Ja tiedostaminen siitä, mitä kaikkia taitoja tällaisen projektin läpivienti vaatii. Koska se pelin tekeminen usein onnistuu oppilailta, mutta se kokonaiskuva helposti hajoaa sieltä, häviää näkyvistä. Kokonaisuuden hallitseva, hahmottava opettaja pystyy ohjaamaan niitä oppilaita siihen kokonaisuuden hahmottamiseen ja sen kuvan ylläpitämiseen. Ja samaa taitoa tarvitaan monessa muussakin projektissa ja oppimisessa ylipäätään, ei pelkästään tässä pelinteossa. Väitän, että pelien tekeminen tarjoaa monipuolisempaa tekemistä kuin vaikkapa robottien ohjelmointi. Ja meillä on myös yhteiskunta, jossa kaikki pelaavat, joka motivoi enemmän pelien tekemiseen kuin muuhun ohjelmointiin. Ja jos lähdette tekemään digitaalisia pelejä, niin tällainen ajatus siitä, että se peli pysyisi mahdollisimman pelattavana koko ajan, että siellä on selkeästi voit voittaa ja hävitä sen pelin, niin helpottaa, että se peli pystytään ajallisesti hallitsemaan, että se ei lähde liian kunnianhimoisiin tai mahdottomiin juttuihin, ja auttaa myös siihen, että pystytään hahmottamaan, että minkälaisia mahdollisia virheitä siellä on tullut ja mihin meidän pitää palata ja mitä meidän pitää sieltä korjata. Mutta kiitoksia.